CS-pelaajat viettää ansaittua lomaa rankan kevään jälkeen, joten on aika arvioida ja nostaa esiin kevään onnistujia sekä epäonnistujia. Meilläkin alkaa tämän viikon jälkeen lomat rullaamaan, joten videoita ei ihan joka viikko tule, mutta elokuun tullen palataan taas normaaliin aikatauluun. Muistatteko vielä sen meidän marraskuisen videon, jossa ränkättiin Suomen e-sportskene täysin mielivaltaisesti? No, sehän oli täys onnistuminen kaikkien mielestä. Mutta koska Robu kerkes antaa arvosanat joukkueille, niin me annetaan tänään matchmaking-ränkit pelaajille. Laita kanava seurantaan, niin sulle voi ehkä joskus myös selvitä, että mikä mun ränkki on. Eli tosiaan, pelaajathan on tällä hetkellä viettämässä turnauskalenteriin aikataulutettua pelaajataukoa, jonka aikana ei pelata mitään isompia turnauksia. Tämähän mahdollistaa sen, että syksyllä pelaajien pitäisi olla levänneitä ja valmiita ounaamaan. Pelaajia on jaoteltu tähän CSK:n matchmaking-rankingeihin riippuen miten he ovat joukkueensa kanssa suorittaneet kevään aikana ja onko oma peli ollut millä tasolla. Ja listahan kannattaa tietysti aloittaa korkeimmaksi ränkätyistä pelaajista, joten lähdetään liikkeelle. Nikita Derkep Sirmitev on kova e-sportsin nuori rekry keväältä 2019 ja on noussut vuodessa täydestä tuntemattomuudesta koko skenen Nikitaksi. Hän on selkeästi kovan yksilötaidollisesti paras pelaaja ja on tehnyt valtavaa tuhoa etenkin sen jälkeen, kun Peku luovutti AVP hänelle tämän kevään aikana. Tartte toimittaa toisaalla ja sieltä Derkeps kääntyy ympäri, mutta ihmeä kumma löytää Karonin sieltä jälleen kerran ja sieltä hyvä flikki Xarter. Se on yhden miehen purkuryhmä tällä hetkellä, joka kiipeilee siellä tikaspuiden alla, ampuu nyt kyllä ohi, mutta kyllä melkoisen näköinen. Teppola ottaa sätiksen ja sitten ottaa sieltä vielä Pekkasen. Derkeps on kuitenkin vielä nuori ja kokematon pelaaja, joka näkyy suoritusten epätasaisuutena. Mikään ei kuitenkaan estä häntä nousemasta kansainväliselle huipulle, ja tämän noteerasi myös Heroikin Kadian Elisa Invitationalin aikana, kun Derkeps otti 30 pommia heitä vastaan. Ja sitten Zore. Toinen pelaaja, jolle myönnetään Global Eliten arvonimi meidän toimesta, on Lasse Zore Uronen, jonka moni tuntee myös Liekkilassen. Zore on noussut nykyiselle tasolleen vasta varsin myöhäisessä vaiheessa uraansa, 25-vuotiaana. Vuonna 2018 Zoren HLTV 2.0-rating oli vielä tasaisen vaatimaton 1.8, mutta edellisen vuoden ajalta Zoren rating ja samalla vastustajien taso on noussut peräti 1.19, etenkin keväinen reissu Pohjois-Amerikkaan ja Flashpoint Leaguean nosti hänen ja Havun tunnettavuuden kansainvälisesti aivan uudelle tasolle, ja Zore on ollut erittäin merkittävä palanen Havun peliä viimeisen reilun vuoden ajan. So Zore has half the information he needs now, doesn't force anybody by all, now he needs a quick scope. They're lining up for him together, almost with a collateral! Oh my gosh! What is going on? What are we watching, James? Voikin leikitellä, että missä olisi Havu ilman Liekkilassea. Seuraavana listalla on vuorossa Contact Gamingin Otto Otton Sihvo, joka käytännössä kannatteli keväällä yksin joukkuettaan terävällä tarkkuuskivääripelaamisellaan. Jos Otosta pitäisi nostaa yksi puoli esiin, se on äärimmäinen tasaisuus, ehkä myös tylsyyteen asti. Hän on pelannut tasaisesti yli yhden HLTV-ratingilla, mutta viimeinen isku fanien sydämiin ja Global Eliteen kuitenkin puuttuu. Otto pääsee vain Supremeen, koska ilman hänen panostaan Contact ei olisi pärjännyt tuota vähääkään, mutta kaikkeen hänenkään suoritukset eivät riitä. Otto ottaa vielä itselleen yhden lisää. Otto jää yksi vastaan kakkosen. Tiedät, että Aleksi on ollut hallin lattialla. Lähtee puskemaan tosi aggressiivisesti ovesta läpi. Tietääkö, että Aleksi on yläpuolella, on kuitenkin aavistamassa sille, että siellä voidaan olla. On päässyt tosi lähelle. Siinä yllättää aivan täysin Aleksin selusta. Tiedät, että vikapela on tullut rampilta. Otto flikkaa mantukumoa. Supremeen pääsee myös Aleksi Allu Jalli kotimaisesta elektronisen urheilun organisaatio Ensestä. Allu oli vastuussa erittäin monesta asiasta keväällä. Hänen piti olla IGL ja samaan aikaan niitata vastustajia sen minkä kerkeää ja onnistuikin siinä varsin hyvin. Ainakin siinä niittaamisessa. That is the biggest worrying sign. Rops is a bit more passive of a player, but you have guys like Frozen and Woxic who should be able to deliver and they're just not at the moment. Oh, look at the mobility on Alu. He finds another one. What an amazing triple kill. He just lined that up. He was so calm doing all of that. Alu oli kevään aikana ensin tärkein pelaaja. Olipa viides pelaaja servulla sitten Jamppi tai X7. Hän on myös Jampin lisäksi joukkueen ainoa pelaaja positiivisella koodiratiolla,
ja vielä selkeästi. Luku näyttääkin hieman yli 200. Mutta suosta ei kuitenkaan noustu Allun johtamana, joten tämän takia paljon eliitti jää saavuttamatta. Viimeinen pelaaja, joka yltää Supremeen, on osa Ensen tuplabossi Kabanossia Elias Jamppi Olkkonen. Hän siirtyi Ensen keväällä aika isolla rytinällä ja näytti saman tien kuuluvansa maailman huipulle, vaikka kokemusta ei vielä tuolta tasolta löytynytkään. Samalla kun tämä pirteä ilovilleri tuhoaa vihuja serverillä, niin hän tuo joukkueeseen uutta energiaa myös sen ulkopuolellakin. Mikäli hän olisi pelannut Ensessä pidempään kuin pari kuukautta, olisi hän voinut päästä globaaliksi meidän arvosteluasteikolla. Koderatio on positiivisen puolella ja HLTVn 2.0 rating 1.06 on varsin hyvä suoritus häneltä, kun ottaa huomioon mille tasolle hän hyppäsi. Yeah. Whoever falls first of the CTs has Jampy's attention to try and hold, but they both fall. So that kind of puts things into question. Jampy, nice two-piece. And he has a chance to now push up and wrap around the E-box. This could give him a frag versus Simple, and he's gonna nail that one too. Jampy ace to close. He sticks the landing. Meillä on tähän mennessä ollut 5 parasta bossipelaajaa, niin oliko vielä jotain muita? Vai pitäisikö ottaa jotain muitakin rooleja tähän listalle? Turbokotkan avaa Havun Olli Slovi Pitkänen suoraan Hartolasta. Slovi kuului Flashpointin aikana niihin pelaajiin, jotka nostivat omaa suoritustasoaan merkittävästi ja oli yksi turnauksen parhaista pelaajista, saavuttaen huikean 1.25 HLTV-ratingin. Holding over in Palace, he's got the cross. Oh, slow, he sees the big booty of Alexi B and doesn't see MBK, but still follows through on the kill. Now a man advantage to play around. They still have a smoke in play, and Slowey is absolutely destroying the Mantu with the op. Has to make up for his transgressions earlier. He misses the shot yet again, and Slowey in with a 4K. Kevään edetessä ja peliruuhkan yllättäessä joukkueen epätasainen suorittaminen iski myös Olliin, ja hän ei pystynyt pitämään maagista tasoaan päätyyn saakka, ja tämän takia rating putosi 1.6. Siksi hän putoakin meidän rankingissään legendaariseksi Kotka-maisteriksi. Hän on kuitenkin motivoitunut nostamaan kuntoaan ylöspäin, ainakin pelipalvelimen ulkopuolella. Aaro Huudi Peltokangas päätyy listalla valitettavasti alemmas kuin joukkuekaverinsa, mutta ailahtelevaisuus täytyy jotenkin huomioida. Huudi oli Flashpointissa Slovin tavoin merkittävässä roolissa joukkueen lopputuloksen kannalta. Moving forward as the CTs are quietly heading forward themselves, makes his way towards the back of the bomb train. Now where are the final two CTs? He's got to keep moving around to... He's got to assume that they're moving forward as well to find his position. Moves towards Oil. Nicely done, sir. But the bomb... Oh, he's gone wide swing, but he's found what he was looking for. And now it's Voltage with a scout versus a 4HP hoodie. Oh boy. Huudin pelitykset eivät toki kerää samalla tavalla näkyvyyttä tilastoissa, mutta hän on tärkeä osa Havun peliä. Huudin rooli on kuitenkin olla työstämässä joukkuetta eteenpäin kartalla ja CT:nä lukottamassa pommipaikkaa ankkuripelaajana. Näissä puuhissa ei jaeta tyylipalkintoja kenellekään, joten ole hyvä vaan, Huudi. Ensen nuori pellava pää Jere Sergei Salo päätyy listalla valitettavan alas. Viime vuonna HLTV-ranking-listan sijalle 13 päätynyt Sergei on kaukana viime vuoden loistostaan ja on vain väläytellyt todellista osaamistaan. Welcome to the Summit broadcast, where things are a little different. Sometimes we're gonna derail this commentary and we're gonna talk about whatever the hell we want. Maybe something you guys want to talk about too. Get your ideas flowing. This is an all-encompassing place to be today. All right, we're talking about our feelings and of course Counter-Strike as well. You know, CS is kind of what we're tuned into. X7 tuning into the Deagle as Sergei finds a couple of backs turn. He shuts down that bomb approach existence. They tried their damnedest. Ratingi on pudonnut 1.10 tasan yhteen ja KD:kin painunut pakkaselle. Voi olla, että tämä johtuu Allun ja Alex B:n johtamistyylien erilaisuudesta, roolituksen muutoksesta tai jostain muusta. Mutta Sergein potentiaali on olla maailman kirkkainta kärkeä, ja ainakin mä toivon ja odotan, milloin Sergei lunastaa taas paikkansa huipulta. Mitä mieltä sä olit meidän listasta ja kenet olisit itse nostanut kevään suoritusten perusteella globaaliksi? Laita kanava tilaukseen ja kommentoi alle sun kesälomasuunnitelmat. Me jäädään tosiaan nyt pienelle lomalle, joten ensi viikolla ei tule videota, vaan seuraava video tulee sitten vasta myöhemmin kesällä.
Eli hei, hyvää kesää teille kaikille!